Moi Markus. Hepparalla. Mitä tää näyttää nyt erilaiselta kuin sun luonnos? Joo. Mitä sä, ootko sä muuttanut jotain? Mä aloin säätää. Sä aloit säätää? Okei. Okay. Kerro mulle vähän. Tästä tuli tämmönen weird ass sieni poncho juttu. Kyllä sit nyt anyway jotain tulee, vaikka se niinku, mä en saa sitä loppuun asti valmiiksi. Kuulostaa, että sä niinku, sulla on idea sille, mitä sä teet, mutta mua huolestuttaa se, että on tosi kesken vielä, ja kun mä katson kelloa, niin tässä ei kauheasti ole aikaa. En mä tiedä. Mä oon optimistinen luonne kai, silloin kun mä sille päälle satun.